No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 kuvaa tästä omistamaani Brisbane Golfin rataa ja käydään nämä kaikki 9 väylää nyt läpi ja sitten nyt mennään niin kuin tonne päiten, eli vastapäivää ja sitten myötäpäivää oli sitten se 10.18 väylästä. Tuossa on lopetuskori ja panin tuommoisen Suomen lipun, kun tuossa Tokmannin korista puuttu toi, se mukana tullut lippu yhdestä korista, niin keksin tähän aloituspaikalle laittaa tuommoisen oman Suomen lipun tähän kuvaamaan, että tällaista aloituspaikkaa, ja, tai siis maalikoria viimeistä 9. ja 18. maalikoria. Ja samasta aloituspaikasta. Lähdetäänpäs kävelemään, ettei koko video mene seisoskeluun. Tässä lähdetään, tämä on sitten ykkösväylä. Siinä on raktori tullut tuohon. Tämä on tämmöinen yksityinen Brisbane-golfirata, joka yksityinen on tämä mun viljelmä, meidän piha-alueella tämä kotona. Ja, mutta meidän kotimaatila, meillähän on useampia alueita maatiloja, tilassa 8 eri paluetta, että maata 3 kylän alueella, mutta nyt ollaan siis täällä Hirviharan kylässä oleva päämaatilallamme, jonne olen tehnyt tämän radan. Niin yksityinen rata kyseessä, siis omaan käyttöön ihan omaksi iloksi tein tämän, ostin 9 koria, maksuvat 245 euroa yhteensä, eli ei ole mistään kalliista investoinnista kyse ja vuosia kestää. Täällä on siis ensimmäisen väylän maalikori, ykköskori, ja mähän tein tässä video jo 7 korin reitistäni silloin, mutta ostin tähän 2 koria lisää, niin en sitten julkaise sitä 7 korin videota ollenkaan. Niin YouTubeen tein tästä 9 korin. Tässä on siis ensimmäisen väylän maali. Tästä lähtee sitten toinen väylä vähän tähän suuntaan. Tästä sitten kakkosväylälle. Pituuksia nyt en muista. Pisin väylä on 127 metriä, mutta se ei ole tämä. Tässä on kakkosväylä sitten. Nyt en tänään en kyllä jaksa. Nyt alkaa aurinko paistaa, tulee kuuma ilta vielä. En tänään en jaksa kyllä heitellä. Heittelen huomenna sitten näitä väylää tuloksia itselleen tänne, kun on 20 astetta lämpötila, niin jaksaa. Tuossa on sitten sakkoalue tuolla maissi ja Herinemaan lohkoston aitauksen sisällä on sakkoalue, sinne ei saa heittää. Sitten on sakkoa. Niin jotain opialueethan oli, niin se on nyt semmoinen opialue. Täältä sitten mennään kakkosmaalikorille. Kakkosväylän maalikori löytyy täältä. Meinasin tähän hankkeen semmoset numerobaalut vielä myöhemmin sitten. No mennään sinne kakkosalueelle asti. Tässä on semmoinen heittoajoleikkuri, ei heittoa luo. Lähdetään tuonne kolmosalueelle. Tässä ajattelin, että tässä voisi jyrällä ajaa tämän tasaiseksi. Me ei nyt jakseta kävellä tuossa äistetyllä alueella, koska tässä videossa on niin paljon hitaampi kävellä, kun täällä polkukin menee vieressä, niin mennään tästä polkua pitkin. Ja tuolla on siis obi-alue ja siellä kasvaa sokerimaissia ja silpoilihernettä, että siellä ei ole nyt, vähän kuiva on, että ei oikein kasva, kun ei yhtään satannut. Ja tuossa on silpoilihernet on tullut jo paimelle siellä aitauksen sisällä. Aitaus rusakkoja varten, kun rusakot ja metsäkaureita ja valkohäntäpeuroja. Mutta nyt mennään tänne kolmosväylään. Kori onkin tuolla jo. Kävellään tästä oikoisen, mä en jaksa kiertää tuon nyt, vaikka tämä on aika pitkä matka. Kolmosväylä. Huhhuh. Tässä väsyy tässä kuumuudessa, on 31 astetta lämmin. Minä jaksaa ja tää auringossa on vielä enemmän. Tässä hengästyy pelkästään kameran kantamisessa. Siellä näkyy maalikori. Huhhuh. Huh.
Tässä on tämä kaikki vaikein osuus, kun tämä on äästetty lohko. Tässä just äästin tässä kauaa kantaa. Päästään tuonne kolmalle maalikorille. Ja näin ollaan väsyneenä kävelty kolmalle. Sitten lähdemme neljännelle maalikorille, joka ei ole kauhean kaukana. Tänne päiten. Täällä on itse olen ajoleikkurilla ajanut tänne nämä nurmikot, niin ajaisin joka tapauksessa näin, vaikka tässä olisi koko prispi, eli golfin rataa, niin tää on suljettu, portit on kiinni, yksityisalue. Tässä on asiakkaiden, mun omien asiakkaiden parkkipaikkoja silloin, kun mulla on asiakkaat mansikoita ostamassa, silpoydinhernettä ostamassa tai sokerimaissia ostamassa. Silloin nämä on auki asiakkaille, mutta muutoin nämä on kiinni, parkki yksityis, koska tämä yritysalue. No niin, tänne päästiin tämän maalikorille, neljäs maalikori, sitten lähdetään viidennelle väylälle. Aikaa on mennyt 6 minuuttia, no kyllä tässä voi ehtiä 18 minuuttia aikaa. Piirros on niinku puoliväli, mutta matkassa ei ehkä ole puoliväli. Tuntuu, että on pitempi matka vielä edes. No ehkä tää, jätän tästä kiekkoesittelyn pois, niin saadaan mahtumaan tää siihen 18 minuuttia. Mä en kyllä kauhean kovaa jaksa tässä kuumuudessa juosta, enkä kävellä. Raskasta hommaa. Ja tää on siis viides väylä. Eikös tänne niin ollu? Viides väylä on tää puoveli. Joo, viides väylä on täällä kotipihassa yksityisaluetta. Mun on lapsuuden kotini ja täällä mä asun virallisesti kirjoilla. Ja mä sitten myöskin sisarukset on omistajina tässä. Että täällä on monta omistajaa tässä. Ei oo minun kukkasiani. Ja tässä on viiden alueen maalikori, eikä ole minun asuntovaunukaan. Täällä on sisarusten muittenkin. Tässä lähdetään kuudenne väylälle. Muittenkin omaisuutta. Kuudenne väylälle, hieno tammi. Isä istutti aikoinaan. Kuudes väylä. Tästä vähän ajoleikkurilla ajoin tästä leveämmästä, että helpompi heitellä tässä. Traktorit yleensä tässä ajelen, niin kuudes väylä. Noissa monttuja maa autostua pohjaakin, tai riippuu autosta. Kuudes väylä. Kyllä on raskasta hommaa. Tietysti joku semmonen Aktion kamera. Mä ostinhan myös sen yhden, mutta se oli huono, että siitä ei videota tehnyt. Se 25 euroa maksoin sitten. Harjoitteluksi meni sillä. 8. Tässä on seuraava 6. väylän kori. Nyt on vaan 6. väylä. Sitten mennään 7. väylälle. Tää oli aikaisemminkin siinä 7. Se ei ollut silloin 7. numero. Täältä oli 2. Kaistaakseni kuutainen tää silloin. Nyt se on siis 7. Vai kuinka tää oli nyt? Eikö voi... Oliko se 7? Voisi olla, että tää oli se 7. Silloinkin. Joo, täällä on heinät nyt niitetty. Tää on helpompi heitellä täällä. Heinät on itse niittänyt. Tää on yksi omia peltoja. Niin täällä olisi tuonne maantielä asti. Noin maat ja metsäkin on vielä tuolla, mutta ei nyt jaksa niin kauaksi tehdä ratoja, että liian lähelle maantietä vitti tehdä. Pitää vähän hajurakoa maantiin. Eikä jaksaisi niin pitkälle heittääkään. Tässäkin on ihan tarpeeksi. 7. väylä. Mennään väsyä. Kunto pettää. Se on painoa 25 kiloa suunnilleen. Edelleen 7. Ehkä tässä tulee kunto. Ensi vuonna panen näihin samoihin paikkoihin nämä korit. Laitan numerot tänne, että tiedän
ostan semmoiset ja noita talon numerokilpiä metallisia, niin tolppaa pystyy näkee numeron sitten. 7. väylä, sitten 8. väylä. Nyt siis tuolla 4.14 korja. Vähän muutin, tää on 8. väylä. 4.14 korja muutin tästä tänään. Ja piteni matka 14 metriä, eli todellinen pituus on tällä hetkellä 747 metriä. Tän ympäryspituus 10 minuuttia mennyt. Huhhuh. Mä en tarvitse saattu seinässä kävellä. On vähän raskas nyt kävellä siinä heinässä. Kävellä tätä polkua pitkin, kun ei tää nyt niin on. Niin ottaen. Tässä nyt kiekkojakaan heitä läpi. Nyt katsotaan, kuvataan vaan väylää. Joka tapauksessa siitä menisi väylä ja sitten voisi tästä heitellä sitten kun heinät on, niin takaisin päin tonne 8. maalikorille, joka ei ole siis sama missä täältä kun äsken tultiin, vaan siellä on nyt eri maalikori, kun ostin 9 maalikoria ja mulla on nyt, niin mennään 8. maalikorille. Huhhuh. Mennään vähän tästä, mutta tässä on varmaan aika hyvä kohta kääntyä. Tästä mennään tänne. Tästä mennään tänne. Tässä on aika vaikea paikka. Tässä on oja. Itse olen tehnyt siihen ojan kyntauroilla. Niin tämä voisi tehdä tietysti jonkun lankun poikittain. Tässä on vaikea paikka. Kulkee. Tässä on aita, niin kuin näette, mutta tänään kävin tekemässä, poikkasin tänään tuosta aidasta, panin poikki tosta ja käänsin tonne sivulle, että pääsee kulkemaan tästä sitten kun heittelee. Tuolla on toi 8. maalikori mansikkamaassa. Tää mansikkamaa on tämmönen saattohoidossa oleva mansikkamaa, niin tää aika hyvin sopii tänne. Tänne näin. 8. kori löytyy täältä. Täältä näin. Ajattelin, siinä on hyvä paikka laittaa mansikkariviin, niin pystyy vielä käytävästä niittämään ympäri, niin ei haittaa mitään niittämistä. 8. maalikori. Kyllä, tästä mennään sitten tuonne Suomen lipulle suoraan mansikka hyvitään näiden yli. Kun tää on saattohoidossa, niin tästä voi kävellä vähän muovinkin päällä. Tää on poistumassa tää alue vähitellen tässä 3 vuoden aikana. Tästä sitten vaan suoraan yli 9. maalikorille. Huhhuh. Tässä saa aita hyppyä tehdä tässä, kun hyppii näitten mansikka-ajathan on ohi jo, niin täällä ei just mansikoita enää ole, niin voi joku yksittäisiä olla jo, mutta ei juuri ole. Ja varikset on syönyt loput ja harakat, mitä on ollut. Huhhuh. Kyllä. 9. maalikuuta niin kuin siellä sitten. Ja sitten tää sitten oli vasta päivää ja tältä päivää en kyllä jaksa lähteä kävelemään. Nyt on 13.30 mennyt ja täällä ollaan. 9. maalikuuta 747 metriä. Ja sitten tästä, sit kun jos on 18 kisa, niin sitten mennään tonne päin 10. maalikuuta. Siellä kaukana ylhäällä on 11, tossa on se 12, tuolla on 13 tossa suunnassa, 14 on siellä, 15 siellä, 16 siellä päin, 17 tässä lähempänä ja 18 maalikori on tässä sitten. Ja tämmönen on sitten tämä Massika 61 oma, eli Veikko Mäkisen oma Frisbee Golfirata yksityinen. Ei ole ihan omaa käyttöä vaan tehty ja jotkut sukulaiset voi joskus kun kyläs käyvät niin saavat heittää sitten kilpaa minun kanssani. Mutta muuten tää ei ole mitään. Julkisia ratoja löytyy Mäntsälästä Kallolantie yhdestä muistaakseni siinä osoitteesta löytyy Sälinkertien varrella. Ja Mäntsälän kunnan ylläpitämä julkinen frisbeegolfirata, jonne voi jokainen mennä sitten ilmaisiksi heittämään
omia frisbeekiekkoja, se omistaa omaa rataa. Ja aika harvalla on yksityisiä omaa rataa. En YouTubessa nähnyt kenenkään videota, että olisi omaa frisbee-rataa ollut. Niin. Olen varmaan harvoja Suomessa, on ihan yksityinen frisbee-golfirata, mutta sehän vaatii pinta-alaa ja tämmöisen maatilan vähintään omistamista ainakin semmoisen alueen, että mihinkä se mahtuu se frisbeegolf-rata. Mullahan on tässä, tai meillä on tässä kaikki nämä tässä kotona 12 hehtaaria maata, että periaatteessa tähän kyllä mahtuu vaikka pitemmätkin väylät, ettei se nyt siitäkin. Mehän on lähinnä vaan tässä poikittaisella reitillä 300 metriä melkein tai 250 metriä näin päin. Tuonne alaspäinhän olisi noin mansikkalohkot ja jatkuu tuonne alaspäin. Tuonne valtaajalle asti periaatteessa täältä 250 ja tuonne päinkin on tilaa, mutta en jaksa tehdä niin pitkiä ratoja. En jaksa kävellä itse niitä enkä heittää niitä kiekkoja. Niin tulee liian monta kiekkoa heittoa amatöörille, että parempi tämä ihan aloittelijahan. Mä oon noviisi tässä hommassa. Olisiko viikkoakaan vielä ollut ensimmäiset? Tai on mulla kiekkoja siis. Mullahan on kiekkoja. Mä voin tähän videolle vielä näyttää. Ehkä tässä ehditään vielä kävellä 2 minuutissa ennen kuin video loppuu. Niin katsomaan mun kiekkojen toista käyttötarkoitusta. Mennäänpä tänne tästä katsomaan vielä täällä. Toista käyttötarkoitusta. Mullakaan ei olisi muuten tähän frisbeegolf-rataan ollut niin helppoa tehdä tätä, jos mulla ei olisi ollut tämän viljelyn ja maatalouden takia ajoleikkuria. Ja kyllä pystyy käytävä, se on joka tapauksessa niitä täällä, tämä on yritysalue, niitä käytäviä täällä, niin tänne. No niin, siinä on putteri. Putteri on siellä. Tuollaisen lintuverkkotolpan päässä on tuollainen putterin 1301 oleva frisbee-kiekko. Siellä on, tuolla on punainen tuollainen frisbee-kiekko tuolla päin. En tiedä, näkyy. Tuolla on keltainen tuollainen 3302 toi keltainen. En tiedä, näkyykö se tänne. Jos mä näkyy tuo 3076-111. Nää tulee siinä sarjas, että saa 8 € Tokmanin tämmösen sarjan. Toi punainen on tosi hyvä frisbee-kiekko. Mut joo, tämmösiä olen käytin alkujaan noissa lintuissa. Tuolla Aapellossa on lisää. Noi on sankon kansia noin muut, että mutta menee tuolle, pitävät tuon lintuverkon tuolla ylhänä, että asiakkaat pystyy poimimaan mansikoita sitten siellä alla ja itse pystyy ajoleikkuri niittämään. Niin tämmöiset systeemit, sen takia alkuja hankin noita frisbeegolfkiekkoja, mutta nyt niistä on tullut sitten harrastus ja heittely, kun testasin tuossa yksi päivä, niin oli niin mielenkiintoista heitellä niitä